Kysymyshän on siis media-alan vapaaehtoisesti sopimasta käytännöstä, jossa ne mediat, jotka 24 tunnin sisällä haluaa siteerata sitä skuuppia, niin olisivat velvollisia maksamaan 2000 euron skuuppikorvauksen sille alkuperäiselle julkaisijalle. Ja tässä olisi sellaisia poikkeuksia, että jos tämä väline hankkii ne tiedot itse, niin totta kai se saa julkistaa ne ilman tätä skuuppikorvausta. Eli tämä itse asiassa pakottaisi meidät noudattamaan journalistin ohjeiden 10. pykälää, jota tällä hetkellä jatkuvasti rikotaan. Ja todellakin sitten niin kuin 24 tunnin kuluttua nämä uutisethan olisi kenen tahansa siteerattavissa, samoin kuin tämä skuuppikorvaus ei koskisi sosiaalista mediaa. No sitten se poikkeus, isoin poikkeus tässä näin on se, että Yleisradio verotusoikeuden saaneena instituutiona, julkisen palvelun instituutiona, niin ei olisi oikeutettu tätä skuuppikorvausta keräämään, mutta kylläkin tietysti maksamaan. Maria Aarnipura, Apulehden päätoimittaja, kysyy. Mä oon odottanut koko ajan, että koska tässä tulee se hyöty, minkä lehti saa siitä, että toiset mediat siteeraa, koska sehän on markkinointia. Me ainakin ollaan ihan innoissaan, kun meidän juttu lähtee leviämään, että tämä on aika yksipuolinen näkökulma. Joo, siis tähänkin mulla on vastaus valmiina, ja mikähän ei estä Apulehteä lähettämästä tiedotetta siitä, että meillä on tämmöinen skuuppi. Silloin se tietenkään ei ole skuuppikorvauksen piirissä. Eli jos lähdetään sitä niin kuin markkinointimielessä markkinoimaan, niin sitten lähetetään tiedot. Ei se ole sen vaikeampaa. Harri Palmalahti nostaa tuolla ei-korttia, mutta itse asiassa mä nostan vaan kättä ja pyydän puheenvuoroa. En tarkoittanut tällä värillä yhtään mitään. Mä kysyn tässä välissä, jos sallit, että kun sä aloitit tämän luennon tai esityksen viittaamalla niihin huolestuttaviin hankkeisiin, joissa tätä avointa dataa ollaan sulkemassa, niin näet sä itse mitään ristiriitaa niin kuin tämän sun ideas välillä alkaa kustantaa siitä, kuinka tieto uutisvoitosta liikkuu ja sen uutisen sisällöstä liikkuu suhteessa siihen sun aloitukseesi? Joo, eli Harri Palmalahti, Yleisradio, kysyy tätä asiaa. Ja mun mielestä tässä ei ole mitään ristiriitaa nimenomaan sen takia, että Yleisradiohan on samalla lailla kuin kaikki muutkin valtion virastot, niin sitä pyöritetään verovaroin. Ja tämä avoin datahan nimenomaan koskee yhteiskunnan kustannuksella kerättyjä tietovarantoja. Mutta mä nyt en tuoma millään muotoa tarkoittanut tätä Yleisradion kysymykseksi, vaan sinulle osoitetuksi kysymykseksi. Joo, no mun vastaukseni on se, että avoin datahan tarkoittaa nimenomaan sitä, että jos verovaroin on kerätty jotain isoja tietovarantoja, niin silloin se pitää olla kaikkien kansalaisten käytettävissä korvauksetta. Mutta sitten sen avoimen datan idean ulkopuolellahan voidaan tässä tapauksessa mun mielestä jättää kaupallinen media sen takia, että kaupalliselle medialle pitää saada myös taloudellinen kannustin kerätä niitä tietovarantoja, jotta ylipäätään voidaan tutkivan journalismin ja omien selvitysten kautta jotain julkistaa. Paljon kysytty, että mitä tämä skuuppikorvaus nyt sitten tarkoittaisi käytännössä, ja seuraavassa on esitetty pylväiden korkeuden perusteella se, että kuinka paljon tiettyä mediaa on siteerattu, ja tästähän sitten voidaan niin kuin laskea, että miten nämä rahavirrat sitten mahdollisesti liikkuisivat. Eli siteerattujen kärki on tossa, Helsingin Sanomat, Yle suurin piirtein tasoissa. Turun Sanomat nousee yllättäen tuolla kärkeen erittäin siteerattuna mediana. Tiina Sandberg, Free-toimittaja. Minkä takia Yle pistetään tästä skuuppikorvauksesta irralleen? Kun mun mielestä se siirtää sitä ajatusta niin kuin median ansaintaan, eikä siihen, että kehitetään journalismia. Yle on tämän ulkopuolella sen takia, että Ylellä on verotusoikeus. Jopa mediatalot joutuvat maksamaan Yle veron. Tuossa aika omituinen ajatus, että semmoinen instituutio, jolla on oikeus verottaa, niin pääsisi sitten rokottamaan kaupallista mediaa vielä toistamiseen. No mutta jos ei ole kyse siitä rokottamisesta, vaan siitä, että siirretään tätä niin kuin omaan mediatuotantoon. Kuitenkin Yle on ihan samalla tavalla niin kuin mediatoimija. No Ylehän voisi vaikka sitten laskennallisesti niin laskea tällaista
omaa ikään kuin siterauspankkiaan ja katsoa että, ja iloita siitä, että heitä siterataan. No, mutta hehän ovat, hehän nimenomaan Ylehän lähtee siitä, että he tuottavat julkista palvelua. No, mutta entä sitten kaikki siteeraisi Yleä? Tuolla on kuitenkin hirveän iso pylväs Ylelle. Niin muuttaisiko sitä tilannetta sitten oikeasti? No nyt se toittaa esille sen, että silloinhan Ylen tämä tavoite, että he ovat julkisen palveluyhtiö ja heitä siteerataan, niin sehän toteutuisi. No, mutta silloin journalismi ei kehittyisi. Koska meillä olisi yksi taho, jota voisi siteerata kuitenkin koko ajan. Kyllä, se varmaan kannustaa Ylen pomoja sijoittamaan tutkivaa journalismiin, kun heidän työnsä tuloksia siteerataan. Mun mielestä se monipuolistaisi uutistarjontaa sen takia, että omien selvitysten ja skuuppien määrä kasvaisi ja ei enää ikään kuin papukaijan lailla niin toistettaisiin mahdollisimman nopeasti kaikkea sitä, mitä kaikilla muillakin jo on. Eli tarjottaisiin omia uutisia. Ja sitten viimeinen äänestys, jos sopii nopeasti. Ja se on hirveän kiivas kysymys. Mä tiedän, mutta nyt kiivaasti haluan kuulla ja nähdä teidän mielipiteen siitä, pelastaisiko skuuppikorvaus tutkivan journalismin? Varsin kriittistä yleisöä nyt tämän asian suhteen. Ehkä sellainen... Vaikuttaa, että keskustelua tästä kuitenkin niin. Ollaan valmiit käymään. Se on hyvä. Ja kysymys vielä sieltä. Mä ymmärrän sen ajatuksen, että tutkiva journalismi tarvisi enemmän rahaa. Ja se on, niin kuin, se on selvästi tässä niin kuin taustalla. Mutta sitten skuuppikorvaus niin kuin aika helposti ehkä lipsahtaa sitten just tämmöiseen, niin kuin, että siteerataan Seiskaa ja lisätään sillä omaa levikkiä. Että niin kuin, siinä ehkä skuuppi ja skuuppi ei niin kuin, sillä tavalla... tai rinnastetaan ehkä sitten vähän niin kuin eri lailla. No jos mä tuohon nopeasti vastaan, niin mun idea on nimenomaan ollut se, että jos katsotaan, että skuuppi on yhteiskunnallisesti tärkeä ja riittävän painava, niin silloin siteeraava media maksaa sen skuuppikorvauksen ja uutisoi Matti Nykäsen ongelmista sitten 24 tunnin päästä.